Oh. Mitä tekis? On niin tylsää. No, mennään vaikka sängyllä lepäämään. Noin. Kannattiinko mennä siskon huoneeseen? No, hyvä idea. Ihan hiljaa. Älä! Sä oot pelottavaa. Sori. No mut, tästä teet. Au. No, et sä näe, mä lepään tässä sängyllä. Tai siis istun. Jääs. Aivan sama, mä menen nyt. Mä menee. Soitan kaverille. Moi. Mitä asiaa? Voit sä olla? Sori, en tänään, mut huomenna voin ehkä olla. Okei, huomenna sitten. No, nähdään kun mä koulussa. Moikka. Moi. Mitä tekis? No, me vaikka olla syömään. Äitiks meidän ruokaa? Tuossa vieressä. Okei, kiitti. Söin sit kaiken, eli jos jollakin muulla oli lääkä, niin sit se silleen ruokaa. Hei, sä syöt mun jämät. Ja mua kauheasti kiinnostaa. Niin kiinnostaa. Ne oli mulle. Äiti antoi luvan syödä sitä. Äiti. Meillä alkaa meikkaamaan. Mitenköhän mä meikkaisin itteni? Kun en ole ihan varma. Vaikka tolla. Nyt on vähän ripsari. Se riittää. Kauniisti. No. Menen nyt sänkyyn lepäämään. Äiti, sammuta valot. Okei, rakas. Sammutettu. Mitä niin oikein höpiset tähän aikaan, kun kyllään ihmisiä? Niin, eikö muka vois tulla? Pyydä sitten. Mutta minä menen nyt tuonne. Okei. Mä menen tuonne. Mä menen kysyä kaveriltaan Kerttu Leppäsen ja Kisu Misuliinin. Voiko jompikumpi teistä olla? Mä en voi. Mun pitää mennä syömään kotiin. Mä voin tulla teille. Okei, no, tule. Juu, tullaan. Hei, ai niin, mutta mennä syömään, moikka. Äiti Kerttu tuli meille. Äiti. Siellä on olkaa hiljaa. Mene huoneeseesi, sillä siskosi nukkuu. Juu. Tule mennään. Juu. Mitäs tehdään mun huoneessa? En mä varma. Mitä sä haluaisit? Jotain mukavaa. Tosi kivaa. Jotain sellaista. Okei. No, kävisikö vaikka... no, en mä tiedä. Mä en saa nukuttua. Miten rasittava sisko mulla oikein voi olla?